tekemään. Hei, seuraavaksi joku kuva joku muu. Oli nyt meidän nyrkkeelle. Jou. Mutta Pitää kuvata. Hei! Avaimet on lattialla. Kuka kuvaa, kun mä en halua koko aikaa? Mitä mä teen? kuvailla tuolla ympäri. Onks se puhut kaikkea tyhmää? Siis onks tää niinku paussilla? Ehkä se painaa. Siinä lukee vaan kuvaa punaista. Heli kunnolla. Heli, Veera kuvaa. Veera kuvaa. Mä sain oikein sydänin. Mutta mä saisin lentänyt kädestä. Sit sä olisit lentänyt. Eli hyvä. Saata lopettaa jo. Tää on kaikuu. Anna noin mulle. Siis mä annan noin sulle. Ota. Anna noin mulle. Katso se halikaveri. Juppa, tää on ihan korkealla. Hyi! No Veera nostaa puntteja, me zoomaan sinne. Ei tää suostu zoomaan, mun pitää tulla sinne lähelle. Venatkaa, olemme paikan päällä kuntosalilla. Kattokaa, Heikko ei jaksa. Heikko Veikko. Kuka kuvaa? Heli, sun vuoro. Take the camera. Veera, sun vuoro kuvaa. Nyt. Aussi. Moi. Hiljaa, mä pistän lopetan nää. Joo, lopu. Halo? Mä oon Aussin kuntosalilla. Ketä siellä on? Mä oon tuolla Aussin ja Rinteen kuntosalilla. Mä menen suoraan tässä kokoukseen. Hui. En mä oikein voi. Et sä käytä mitään. Eikä. Bro. Hei oikein Moi Tuomo Veera. Terve. Hei pistetään pois. Pistetään pois. Me pistetään. Nyt me lopetetaan.